Eli todella mulla on tää Simon Vemppu-haulikko Gunfireista. Ja mä en muista kuinka paljon tää maksuu, mutta olisiko se ollut jotain yli kai 10 €. Mutta kai se, kun se on alennuksessa, että kai se maksaa uutena jotain 60 tai sellaista. Ja niin, että tää on sitten muovipaskaa. Ja tää puu on myös muovista paskaa. Ja niin, että ainoa metallinen juttu tässä on niinku tää liipasin ja piiput. Joo. Että tässä on sitten edessä ja takana tällaisia, että voi laittaa vaikka tää aseen selälle, jos haluaa vaikka kiinni. Ja sitten tässä on sitten hieno tällainen rissi, jos haluat laittaa jonkun tähtäimen siihen tai mitä nyt haluaa laittaa siihen. Ja tässä on sitten tulee mukana nämä muut tähtäimet. Aha, okei. Okay. No, okei. Okay. Niin, tässä on sitten, niin, tässä edessä, mitä vittua tää on? Aha. Niin, tässä edessä ja takaa, niin, edessä ja takaa, niin, on tällaiset taktiset tähtäimet. Niin, ja sitten, niin, että, ja tässä on sitten myös säädettävä hoppi, jos ihan haluu niinku parantaa sitä, kun ampuu. Jota mihin kuulee lentää. Niin, tässä paketissa taisi tulla kai 5 hiusia mukaan. Tässä on ne. Ja yhteen hiusiin menee sitten kai jotain 10 kutia, tai niinku kuulaa ja sellaista. Ja tässä on sitten yksi piippu, eli tämä ampuu vain yhden niinku kuulan kerrallaan. Ja niin, ja tässä on sitten safety on tossa, jääpi niin nappi. Paina tolle, niin sitten se ei niinku mitään tapahdu. Sitten kun painaa tolle, niin sitten se ampuu. Ja kun tosta painaa, niin toi tulee auki. Ja sitten niin, ihan perus haulikko, että laittaa tän sisään ja sitten vetää. Ainoa juttu on tässä, kun tän vetää, niin tää on ihan jämäkkä tää, tai painava, kun se niinku vetää taakse. Tää on vähän niinku vaikee tietää, että milloin se on niinku vetänyt ihan kunnolla taaksepäin. Ja niin. Niin, että laitetaan se testiin. Elikkä, niin kuin mä sanoin, että tää on aika jämä, kun tää vetää taakse, niin aina kun se vetää, niin ei tiedä sitten, jos siinä on mennyt se kuula tänne sisään. Ja sit kun ampuu, niin voi vaikka ampua ihan tyhjää ja silleen. Niin kun tää vetää taakse, niin kuulee tollasen pienen naksahduksen, niin sitten se on niinku ihan tarpeeksi takana. Ja noin, sit kun ampuu, niin... Ja sitten... Niin. Ja sitten kannattaa myös ihan niinku, kun tää vaikka jää tälleen, niin pitää työntää tähän kunnolla eteenpäin. Että se niinku, et kun joskus se voi niinku, joskus se ei ammu, jos tää ei niinku vaikka jää tähän vaikka väliin tohon, niin pitää työntää tää ihan niinku eteenpäin. Tolle. Niin. Se ammu 2 kertaa, no mutta niin. Että niin, että tää ase, niin eihän se oo sitä oikeastaan parasta laatua, kun tää on ihan niinku muovia kaikki, no paitsi tää niinku piippu ja tää ala, mikä liian nyt tässä. Niin, että en mä tästä maksais 60, en todellakaan. Kun ei tää on niinku, ei oo vertti. Ja niin, että joskus voi olla syöttöhäiriöitä, ja tää on todella kova, kun tää niinku vetää taaksepäin ja tälleen. Ja se on aika kova sitten, kun se vetää silleen. Nyt taas niinku jäi tuohon keskiväliin. Pitää niinku työntää se eteenpäin tai mitään liian silleen. Mut niin, että... Asni! Elikkä... Niin, no, en mä tästä ikinä maksaa sitä 60, kun ei tää todellakaan niinku sen arvoinen. Että mä ostin tän vaan läpällä silloin. Tai mä Jorma myös osti tähän samalla asian kuin mä, että tää aika maksoi silloin, niin kun mä sanoin aiemmin, että 10 €. Alko se ollut jotain 10–15 €. Mut niin, että... En mä tästä oikein mitään muuta sanoa, kun tää on aika paska. Niin, että... Ei kannata ostaa ja... Niin, tai no. Niin, että tää oli taas mun aseesittely tästä Simon haulikosta, että mä en muista tämän nimeä. Joku paska. Mut niin, että kiitti Jormalle, kun mä saan tulla mukaan sen hänen joulukalenteriin. Ja niin, hyvää itsenäisyyspäivää homot. Näinkin onko hyvin. Zie Alex, lykstal, lykstal. Minnas nastas. Wow. Tää on taktinen tää, että tätä loppuu tää tavalla. Niin. Mitä pitää? Vastaa itse. Mä sit tuli. Ei oo täällä lamppaa.